Jenny Danielsson, hyökkäjä. Aloitin 6-vuotiaana pelaa futista HG:ssa. Sitten siitä mä siirryin FC Honkaan B-joukkueeseen ja siitä se sitten lähti. Kanada MM-kisat 94 kaa oli kyllä niin kuin sellainen iso juttu. Kaikki naisten A-maajoukkue, leiritykset, debyytti ja nyt varsinkin tämä EM-kisoihin karsiutuminen. Mä luulen, että se on niinku yhdessä oloa, itsensä haastamista ja sellaista, että itsensä, niinku, itsensä tuomista. Sä pystyt niinku kertoa itsestäsi aika paljon urheilijana, että minkälainen ihminen sä oot. Ja jalkapallo on kaikki. Se oli junnumaajoukkueottelu, mä en muista enää ketä vastaan, mutta mä muistan, että mä oon jännitti ja mä en pystynyt uskoa, että mulla on se asu päällä. Sen matsi, minkä mä pelasin, mä olin niin jännittynyt sen koko ajan, että mä en muista edes siitä mitään. Mä tykkään olla mun kavereiden kanssa. Mä tykkään myös olla yksin aika paljon, viettää aikaa pelaamalla PlayStationia ja sitten mä tykkään ruoanlaitosta. Sulkapallo talvisin, padel kesäsin ja beach footis on aika hyvä kans. Rakastan myös futsalia. Mä sanoisin, että mä oon, niin kun, mä oon rauhallinen, mutta munkaan on tosi usein aika hauskaa. Tilannekomiikka on niin kun se mun juttu. Ehkä jopa niin kun, sanoisin, että helposti lähestyttävä. Mä varmaan opiskelisin nyt jotakin ja matkustelisin, mutta loppujen lopuksi mä luulen, että mä asuisin Suomessa ja mulla olisi joku plääni, opiskelupläni ja sitä kautta mä menisin sitten johonkin. Positiivinen. No otan aika paljon tilaa, kyllä mä sanoisin niin.